Hervivaa iltaa koko Heinola ja tervetuloa kammotusten karnevaaleille. Hauska nähdä jälleen kerran teitä ihanan näköisiä kammotuksia. Illan avaa kammottava tanssinumero. Into piukeen. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. Tutinaa, heijastimet kaavuissaan yössä. Käydäänkö tässä?
Seuraava kertomus on nimeltään Ulkohuussin vampyyri. Ennen vanhaan vessa-asiat jouduttiin hoitamaan pihan perällä olevassa ulkohuussissa. Eräs perhe oli rakentanut oman pikkulansa paikkaan, jota pidettiin haamujen ja muiden yliluonnollisten olioiden kokoontumispaikkana. Yksikään kyläläinen ei ollut vaivautunut kertomaan asiasta perheelle mitään, ennen kuin oli liian myöhäistä. Etenkin pimeyden vallitessa perheen vessareissuista alkoi tulla painajaismaisia. Ulvova tuuli heilutti huussin ovea ja huojutti seiniä, jotka rapisivat omituisesti. Öisin huussin ympärille levisi kylmää aaveusvaa. Joskus lepakkoparvi pesiytyi vessaan ja säikäytti kävijän. Kauheinta kuitenkin oli, kun reijällä istujaa pisti verta imevä otus. Perheen mummo arveli, että ulkohuussiin on pesiytynyt vampyyri. Mummo tiesi, että vampyyrit pelkäävät auringonvalon lisäksi porkkanoita ja valkosipulia. Hän ehdottikin, että perheenjäsenet ottaisivat niitä mukaansa vessareissuilleen. Porkkanat ja valkosipuli karkottivat vampyyrit, mutta eivät tehonneet muihin yliluonnollisiin olentoihin. Näytti siltä, että muut olennot viihtyivät huusissa jopa entistä paremmin. Pian kukaan ei enää uskaltanut mennä pimeällä vessaan. Perheen ei auttanut muu kuin yrittää myydä talonsa, mutta kukaan ei tietenkään halunnut ostaa sitä. Lopulta perheen oli muutettava pois ja jätettävä talo autioksi. Nykyäänkin kylän lapset kokeilevat joskus rohkeuttaan menemällä iltaöisin ulkohuussiin. Vampyyri on kuitenkin jo muuttanut uuteen paikkaan ja voi nykyisin ilmestyä mistä vessan pöntöstä tahansa puremaan takapuolesta vaikkapa juuri sinua. Yeah.